Pöö. Olipa tosi pelottavaa. Pelästyin ihan tusti. Tässä rakkaat lapset, te näette Sassin isot kivet. Ja tonne alle mä kerran sytytin nuotion. Ja tää koko paikka meinas palaa. Tervehdys taas kaikille. Tänään mulla on teille taas eeppinen tarina kerrottavana. Ja tätä ei ole mun vanhemmatkaan vielä ennen kuulleet. Joten aloittakaamme. Mä olin tän tarinan tapahtuma-aikaan tosi nuori. Mä en osaa yhtään sanoa kuinka nuori, mutta tyyliin alle 10. Meillä oli erään naapurin lapsen kanssa tapana sytytellä pahvilaatikoita ja muita palavia asioita palamaan erään ison kiven päälle yhdessä metsässä. Valitettavasti sen kiven paikalla on nykyään talo, niin mä en voi käydä sitä kuvaamassa, mutta se oli todella eeppinen kivi. Se oli siis vaan semmonen tosi iso kivi, joka oli keskeltä halki ja tästä halkeamasta pääsi kiipeämään sen kiven päälle. Ja itse asiassa tän kiven lähellä oli myös kerran palanut talo, jonka yläkerrassa oli mun kavereiden mukaan Ismo Laitelan luuranko. No mutta kuitenkin, me päätettiin lähteä suorittamaan pahvilaatikon polttamisoperaatiota, ja tätä varten me totta kai tarvittaisiin tulitikkuja. Joten mun piti keksiä suunnitelma. Mä otin jostain semmosen jumppapussin, ja mä sanoin mun vanhemmille, että mä pautan mun pehmolelunipsun mukaan ulos tässä jumppapussissa. Todellisuudessa mä otin nipsun ja tulitikkuja takan päältä. Näin jälkeenpäin mietittynä, mä olisin varmaan voinut vaan ottaa ne tulitikut ja olla sanomatta mitään, mutta ei se haittaa. Itse asiassa tästä tuli mieleen, että me kerran aikaisemmin kans haluttiin tulitikkuja ja sitten me käytiin kysymässä niitä lähikaupasta. No, siellä lähikaupassa todettiin, että meillä kuuluu olla jommalta kummalta vanhemmalta allekirjoitettu lupalappu, että saadaan tulitikkuja ostettua, joten mä menin himaan ja kirjoitin paperilapulle äiti. Koska se oli ainoa asia, mitä mä osasin kirjoittaa. Ei varmaan tarvitse sanoa, että meille ei myyty tulitikkuja. Mutta takaisin tarinaan. Me matkasimme Sassin kentälle ja löydettiin täydellinen kolo nuotiolle yhdestä Sassin kentän kuuluisista isoista kivistä. Tähän koloon me silloin tosiaan tehtiin nuotio. Tänään nämä oli jollain muullakin nuotio lähiaikoina. Se on hyvä paikka semmoiseen. Tähän me sitten pistettiin pahvilaatikko palamaan. Mun mielestä siinä lähistöllä oli jotain roskia tai jotain, mitä me heitettiin kanssa sinne nuotioon. Kuitenkin, jonkin aikaa myöhemmin, meillä oli jo aika uhkaavan iso nuotio kasassa, kun joku nainen tuli meidän luokse ja kysyi, että oltiinko me sytytetty tämä kyseinen nuotio. Me totta kai vastattiin, että ei tietenkään. Ja tultiin vaan savun takia ihmettelemään, että mikähän täällä palaa. Sitten nainen kysyi, että mitä mulla on jumppapussissa. Tähän mä vastasin totta kai, nipsu pehmolelu. Sitten nainen halusi tietää, missä me asutaan, johon me vaan vastattiin nopeasti, en muista, ja lähdettiin hippulat vinkuen paikalta. Vähän myöhemmin paikalle tuli paloauto sammuttamaan tulen. Ja tämmöinen eeppinen tarina tällä kertaa, näin mä melkein sytytin tulipalon. Jos tykkäsit videosta ja haluat nähdä lisää tämmöisiä videoita, kannattaa tilata mun kanava. Ja jos on tylsää, niin kannattaa käydä katsomassa mun kanavalta videoita, mitä mä oon tässä lähipäivinä uppaillut. Siellä on aika eeppistä matskua. Hei hei vaan, hei hei!